Jumalauta! Hyvään tähän, eikä se nyt siihen ole tarvinnut kuusta. Eikö nyt? Vitu mulkku. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytä sille vähän lihakirvestä? No, mitenkäs meinasitko sinä osallistua tuohon suvisprinttiin? Sehän ois tuossa viikonloppuna, lauantai taisi olla, joo. Minäkin joskus ennen vuonna haisin osallistuja. Kyllä mä nyt mielestäni ihan hyvin pärjän, ja toiseks jäi, katsota. Thank you.
Säkitse, peräjäs. Säkit. Kova jatkaa ole minä. Onks tää osaks tää mitään?